Tänään tosissaan on aika ainutkertainen tilaisuus. Suomessa meillä on aikaisemmin ollut 2 kertaa ainoastaan Pöhjälän takeoveria, ikinä ei ole vastaavanlaisia tuotteita nähty. Mun nimi on Lehtisen Pasi, mä toimin tuolla Servaalina tuotepäällikkönä ja vastaan heidän tuotteidensa maahantuonnista. Ja enempää ei mua tarvitse kuunnella, koska voidaan ehkä antaa isot aplodit. Tässä on itse herra Chris Pilkington, joka kertoo hiukan oluista ja Panimon historiasta. Terve, welcome Chris! Kiitos. I'm not going to talk very long because you guys are here for 3 things. To enjoy the sun, to enjoy the fantastic bar, and to drink beer. This is Raikila from Pohjola Brewery, and Pohjola is my absolute favorite brewery. I've tried beers from all over the world, all the way from the US, and still down the south from Finland, our neighbors make the best beer in the world. I love all kind of beer, but one beer what I hate it is a beer what is tastes like a banana, like wheat beer. I hate it. But Pohjola beer, I love it. No banana.